aloitussanat. No niin. Tervetuloa kaikille ihanille ihmisille. Oikein mahtavaa kuulla, kun teillä riittää noin paljon juttua. Sitä toivottavasti voidaan jatkaa tuossa välissä, mutta aletaan nyt astelemaan näitä askelia kohti menestyksen rantoja. Ja haluaisin tosiaan toivottaa omasta puolestani, mun nimi on Saakanoinen Paula ja olen ollut tässä vähän niin kuin perämiehenä ehkä tai peränaisena, jompikummin. Ja toivotan teidät tervetulleeksi tänne kaikki. Ja erityisesti tietysti toivotan kaikki kuulijat ja sitten meidän omat ihmiset. Eli meillä on ollut tämmöinen Markkinointi Pro-koulutusporukka tätä järjestämässä. Ja jos nämä meidän miehistön jäsenet ystävällisesti nousisivat seisomaan, niin näette ketä on ollut täällä tekemässä tätä tämän päivän tilaisuutta. Kiitos kaikille. Hurraa! Ja nyt pannaan lukulasit päähän ja koitetaan kuitenkin osaa muistaa tästä puheesta ulkoa. Eli tervetuloa kaikille aalloille, laineille, Wikströmeille, sitten kaikille oululaisille, hämäläisen Eijalle, meren pisaroille ja pisaron Paulalle. Eli meidän opettajille. Ja minä olen saanut kunnian irrottaa köyden laiturista tähän tilaisuuteen. Ja pyydänkin nyt vielä muutaman sanan teille sanoa. Eli kiitos puhalluksesta purjeisiin kuuluu myös OAKK:lle, TE-keskukselle, Microsoftille ja meidän lukuisille yhteistyökumppaneille Kajo, Flexbrite, Dise, Aika, Mehiläinen, Laturi, LabSnapper ja TimeGate. Ja tästä muonapuolesta voidaan kiitellä Gehörin Jannea täällä Finvallikarissa. Maistuuko? Hyvä, mukavaa. Ja ihanasta näköalasta ja merituulista myös. Meri on vellova, vaahtova, vaativa ja villi, jopa veemäinen välillä. Parhaille meistä ja parhaimmillaan taas voittoisa, virkistävä ja viileä. Menestyksen meri. Menestys. Menestyksen erottaa menetyksestä vain S. Yksi kirjain, vaikea ääntää, vaikea hallita. Ilman S:ää voi käydä köpelösti. Ässiä hihoistaan ravistelevat meille tänään alkoiden tuntijat ja pokerinaamat Juha ja Tom. Ottakaa näistä ässistä koppi. Menestyksen meri. Kuitenkin siitä jossain oululaisessakin horisontissa. Tarkasti katsottuna se näkyy jo Nallikaristakin. Puhalletaan ja lietsotaan myötätuulta yhdessä. Ja yhdessä, siis muistinko sanoa yhdessä. Ja onneksi olemme saaneet tosiaan kunnon kipparit opastamaan näistä tämän päivän hashtagien eli aihetunnisteiden, somemarkkinoinnin, henkilöbrändäyksen, verkostoitumisen ja joukkoistamisen karikoissa. Näinpä tämän köyden irrottamisen jälkeen siirrän valtuudet ankkurin nostamiseen Juhalle. Juha Wikström, ole hyvä. Kiitos. Tarviiko mun käyttää mikrofonia vai kuuluu? Kuuluu. Mä en tykkää esiintyä tämmöisenä kapula kädessä, kun mä tykkään heilutella enemmän käsiä. Vaihdetaan pikkasen. Otetaan teknologinen riski. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Noin. Huomenta ja kiitos, että olen saanut tulla tänne ja kiitos, että te olette tullut tänne ja että teitä on näin paljon. Se kertoo todella paljon siitä, että aiheet on todennäköisesti kiinnostavia, mutta myös siitä, että te haluatte menestyä
Ja Oulussa on semmoinen henki mun mielestä ollut niin kauan kun mä oon täällä tuolta etelämmästä Suomea käynyt, niin täällä on ollut se henki aina. Ja tätä on nyt jatkunut mun kohdalla noin ehkä 10 vuotta. Mä en käy läpi mun työhistoriaa ja uraa sen enempää. Ne, jotka olette tänne ilmoittautunut, niin te olette ehkä jo jotain vilkassut. Mä sanon muutaman asian tuossa matkan varrella siitä, jotta te tiedätte, että mihin kaikki perustuu, mutta mitä mä teille esitän. Mutta tämä aihe tässä Menestyksen meren rannoilla niin herätti musta semmoisen ajatuksen tuohon otsikkoon, että Titani vai Titanic, koska me eletään sellaista aikaa tällä hetkellä, että meillä ei oikeastaan ole kuin 2 vaihtoehtoa. Joko me menestytään ja rakennetaan jotain sellaista, joka voi olla, jota titaanit tekee, liiketoiminnan titaanit, pitkäjänteistä menestystyötä. Tai sitten meille käy huonosti. Tämä aika on sellainen, mun mielestä. Mä kerron teille nopeasti lyhyen tarinan, joka ehkä valaisee sitä, että miksi mä oon täällä teille puhumassa. Mä olin noin ehkä 15-vuotias, niin mun hyvä kaveri, joka oli äärettömän lahjakas jääkiekkoilija ja jalkapalloilija, niin ilmoitti ensin, että hän lopettaa jalkapallon, ja sitten kaikki ajattelivat, että okei, no nyt hän keskittyy sitten, hän fokusoi jääkiekkoon. Ja sitten hän ilmoitti, että hän lopettaa jääkiekon. Ja mä turhauduin siitä totaalisesti ja suutuin tälle mun kaverille, koska mä sanoin sille, että miten sä voit heittää tollasen lahjakkuuden hukkaan, mikä sulla on? Miksi sä niin kun et kato, mihin se sua vie? Vai miksi sä heität sen menemään? Ja en sano vastausta silloin. Jälkeenpäin on tästä asiasta kyllä keskusteltu, mutta voisi oikeastaan sanoa, että sen jälkeen mun semmoinen sisäinen oma tehtävä, josta mä puhun teille tänään paljon tehtävästä, on ollut se, että mä haluan auttaa ihmisiä ja yrityksiä löytämään niiden potentiaalin. Ja niin kuin meidän hyvä asiakas sanoo, autan saavuttamaan isompia ja parempia tavoitteita. Se on mun semmoinen juttu, koska mä en siedä katsoa sitä, että niin yritykset kuin yksittäiset ihmisetkin heittää sen potentiaalin hukkaan, mitä niillä on. Ja tänä päivänä mä näen paljon sellaista, ehkä semmoista tästä ajasta riippuvaa, toisaalta niitä, että nähdään hirveän paljon mahdollisuuksia, mitä on olemassa, mutta sitten toisaalta ollaan lannistuttu ja ollaan vedetty peitto päälle tai pää tyynyn alle ja odotetaan, että paha uni menisi ohi. Ja mulla on teille viesti, se ei mene ohi. Tämä taantuma, mikä meillä on ollut, se on kestänyt mitä 7-8 vuotta. Mä voin kertoa, mä voin pistää pääni pantiksi, että se aika ennen sitä ei tule takas. Mä oon pahoillani, jos mä saarnaan, mutta välillä se vähän lähtee, ehkä johtuen sukunimestäni siihen moodiin. On arvioitu, että 10 vuodessa 40% maailman suurimmista 500 yrityksestä on paitsi ajanut jäävuoreen, uponnut. 40% 10 vuodessa. Tämä on arvio. En mä tiedä, tuleeko se tapahtumaan, kukaan ei tiedä ennen kuin näkee. Mutta se on mielenkiintoinen arvio, jos näin käy. Ja näinhän on jo käynyt. Niin, eikö tämä ole sykli, joka tapahtuu joka 10 vuosia? Eli joka 10 vuoden kuluessa puolet niistä firmoista joka tapauksessa vaihtuu? Joka tapauksessa vaihtuu, joo. Siinä listalla. Mutta se, että ne lakkaa olemasta, niin se on jo niin kuin toinen juttu. Mutta sinne listalle muuttuu johtuen tästä teknologiakehityksestä. Ja kun sitä katsoo oikeastaan tarkemmin, niin mistä on kysymys, niin
me ihmiset ajatellaan kasvua lineaarisesti, luontaisesti. Me ajatellaan askeleita niin kuin 1, 2, 3, 4, 5 tyyppisesti. Mutta sitten, niin kuin me tiedetään, Mooren laki on eksponentiaalista kasvua. Ja Mooren lakihan tarkoittaa sitä, että joka toinen vuosi transistorien määrä, tai alun perin tarkoitti sitä, että joka toinen vuosi transistorien määrä noin $1,000 tietokoneessa tuplaantuu. Ja aika hyvin se on tähän mennessä pitänyt paikkansa. No nyt on tosin esitetty, että fysiikan lait tulee vastaan, että Mooren laki ei enää olisi niin jyrkässä nousussa, koska ei saada enää niin pieneen tilaan sullottua teknologiaa, mutta kukaan ei tiedä, tuleeko näin käymään vai ei. Mikä on mielenkiintoista tässä on se, että tämä teknologinen kehitys, jonka voisiko sanoa, että semmoisessa murrostilassa me ollaan täällä nyt, ehkä jossain tossa, niin se tulee joka tapauksessa kiihtymään tästä ja se tulee kiihtymään todella nopeasti. Ja Ouluhan on siitä niin kuin loistava esimerkki ja loistava paikka, että täällä hyödynnetään tätä teknologista kehitystä hyvin. On hyödynnetty jo pitkään, hyödynnetään edelleen. No, mitä tämä käytännössä tarkoittaa niin kuin esimerkkinä, niin semmoinen henkilö kuin Ray Kurzweil on arvioinut, että vuonna 2023 sen 1,000 euron arvoisen tietokoneen laskentateho vastaa ihmisen aivoja. Meidän laskentatehoa, siis vuonna 2023. Tämäkin on siis